huomenta! Hyvää huomenta, iskä ja äiskä! Tänään olen superonnellinen. Makke oli aina rakastanut kahta asiaa. Hyvää yötä. Perhettänsä ja katujuhlia. Isä, meidän pitää miettiä katujuhlia. Niin pitääkin, Makke. Meillä on taatusti katujuhlat viikonloppuna. Mutta eräänä päivänä kaikki romahtaa. Mikä hätänä? Hän jätti minut. Mitä? Isä on ihan murtunut ja äiti on rakastunut johonkin miehisyyden perikuvaan. Tuo jätkä on oikea miehisyyden perikuva. Kaikki menee päin metsää. Oi ei! Katujuhlat on peruttu. Moi Makke! Me lenkitään sinkulla. Uuteen Wolf Morgenthaler elokuvaan. Aion saada vanhemmat palaamaan yhteen. Älä turpatu! Mitä muuta on? Jee, crossfittiä! Etkö rakasta enää isää? Vier on uusi mieheni. Hyvää! Kuka olet? Uusi äiti. Sinun pitää esittää laulusi äidille ja taistella, että saat naisesi takaisin. Täältä tullaan! Tuolla kellarissa asuu pari uusnatsia. Hei! Kirpaisit! Makke ja katujuhlat. Mikään ei ole niin kuin ennen, isä. Eikin viitosten kanssa. Ne on ihan psykoja. Ei, energisiä vain. Elinkään syksyä!